Terve. Joo, tässä on tämä sylinteri, mikä hajosi. Tämä nippa pitäisi tuohon istuttaa kiinni. Tämä pitää jossain vaiheessa hitsata, mutta tällä ei ole nyt kovin kiire tällä. Ja minäpä näytän, että miksi ei ole kovin kiire. Tämmönen löytyy varastosta. Se on, kuulkaa, että se on saman mittainen ja silmät on saman kokoiset ja tuosta otan tuon nipaa, tästä korkki irti, pyöritän paikalle. Samoin tästä otetaan korkki pois, tulppa auki ja tuon nippa siihen, niin avot. Siinä on valmis tuupi. Ponsse vieremä. Joo, tämä sylinterin tarina on semmoinen, kun tässä takavuosina, siitä on jo monet vuodet, kun sillä Iisalmen Ponssen palvelukeskuksessa niin järjestettiin ponssepäiviä, niin siellä oli joku löytölaari. Niin ei ollut kyllä merkitty mihin tämä sylinteri, mutta mä katsoin silloin, että se voisi karsintateri sylinteri passata. Passata tämä, jos tulee joskus ongelmia, niin saa vaihtaa. Ja tämä on ollut vuosikaudet varastossa. Ja eilen kun mä irrotin tämä metästä ajon pois, niin sitten mä muistin tämä sylinteri, että hetkinen. Käänpähän katsomassa. Kun minä aikaisemmin tätä sylinteriä on vähän silmäily, että ei tämä tainnut sopiva ollakaan ja ajateltu siinä, että just tämä johonkin voi hyödyntää, mutta ei onneksi ole sepitetty mihinkään. Tämähän on samaan kokoon. Samoin tämmöinen hydrauliikka nipaat, niin nämähän tulee samalla lailla tuo. Tuossa on ylimääräinen letkun lähtö siinä paikkaa. Tässä ei ole vasta tähän itarra. Joo. Niin kerrankin sattui tuuria, että sattui olemaan varaosa jemmassa. Niin pitää tosiaan vaihtaa nuo nipat näihin ja testata, että rasvakanavat varmaan on auki. Mä pistän muuten tämä tulee näin pää siihen paikalle. Tämä oli näin pää. Niin mä ihmettelin tätä, miksi on nippa tavallaan väärällä puolella. Kulma nippa. Sitten siihen hakkuukouran koteella on ajettu uraa. Sitä varten, että pystyy tämä nipan rasva, niin eikö se olisi helpompi ollut kuin suora nippa ja pyöräyttänyt se toisinpäin. Niin kun nyt kun on koura auki, niin pääsee suoraan rasvaan nuo silimet. No, se korjautuu nyt sekin homma. Joo, minäpä rupin valmistelemaan tuo ja koota, jos tänään saisi valmiiksi se koura, niin pääsis huomenna hakkaamaan. Mutta joo, semmonen pikkuinen päivitys, niin tällä on korjattu tuo sylinterihomma nyt. Siellä se on sylinteri menossa paikalleen nyt. Sain tavoittua tämä silmän tähän karsinta terän tapin päälle kiinni ja holoki tuohon päälle, niin nytpä mulla ei ole, kun mä nostan tämän terän tuohon paikalle ja koetan tällä tuo sylinterin tuonne ja uuden sylinterin silmän tuonne ja lyön sitten nuo pikkutapit ja siihen sokaat.
tietysti, kun ne on paikalleen, niin tällä pystyriä kohdalle ja kummallekin puolelle ja lyön nuo pitkät tapit siihen ja koetan saada sitten täältä ahtaasta välistä pitkän tapin alan päähän ne mutterit. Koitan saada kiinni, kun sillä on niin ahtaat paikat sinne, justi se mutteri sopii vai eipä paljon muuta. Niin katsotaanpa, mä läjien tämän loppuun, yritän läjätä. No niin, koura on nyt läjässä ja tuolla näkyy se uusi tuupi tuossa. Muuta kuin kouvaa ajuu. Samalla pisti. Tässä on nämä kiinnityspultit tuolle mittapyörälle. Niin näihin on kumpaakin lovettu. Lovet tähän kantaa. Pultin kantaa ja keskelle on pyöritetty tuommoinen uppokanta. Kuusiokolo ruuvi, niin tämä kyllä aika tiukka vääntä, niin nyt ei takuulla nämä lähde pyörimään itsekseen. Nyt se pitää. Niin ehkä siinä on. Tää pikkusen kata öljyä välissä ja tuonne säiliöön. Sitä kerkeisi kuitenkin sen verran tuonne. Maasto hajautuu, että väheni jonkun. Mutta eipä siinä, niin minä pistän rensselit kokkoon ja koje käyttää. Katsoa tekikö vasta huomenna aamulla, kun ilta rupeaa hämärtää ja tuossa kuitenkin tietokoneen käynnistyminenkin ottaa aikansa. Niin ei vihtis vasiten ruveta. Tänä iltana enää tietokonetta pistää tulille. Jos ei sitten ilman tietokonetta. Vähän hakkas, mutta pitää kattua. Huomenna viimeistään kokeilla. Joo, niin eipä siinä. Melko homma oli kuitenkin vaihtaa tuo sylinterikin loppujen lopuksi. Monta toimenpiettä piti tehdä, että se sai tuonne äärättyä paikalle.
Joo, näkyy se pellava nyt. Tää ajat tänne lanssille koneen ja aamulla tankata ja ruveta jatkaa sitten. Joo, no niin. Tämän kerran tämä remontti on ohi. Se on moro.